StaffPoint on tosi iso ja luotettava työnantaja. Mulla on siellä tosi monipuoliset työtehtävät ja ihanat kollegat. Mä oon tosiaan itse aloittanut kahvilatarjoilijana ja siitä etenin sitten vuoropäälliköksi. Ja tällä hetkellä työskentelen tuolla StaffPointin toimistolla sitten rekrytoinnin parissa. Suosittelen työskentelyä StaffPointilla, koska me ollaan iso talo, hyvä työnantaja. Meillä on paljon mahdollisuuksia. StaffPointilla on tosi hyviä uramahdollisuuksia aina ihan keikkatyöntekijästä sitten niin kuin esimiesrooleihin asti. Eli jos on vaikka opiskelija, niin voi sitten sovittaa ne opinnot niihin keikkatöihin ja omaan aikatauluun ja tehdä töitä joustavasti. Ja meillä on myös sitten koulutusmahdollisuuksia, muun muassa tämä Staff Academy. Mua oikeasti kiinnostaa työntekijöiden kuulumiset ja me soitellaankin työntekijöille aktiivisesti. Ja myöskin jos meillä tulee työpaikkoja hakuun, niin kysytään aina ensin omilta työntekijöiltä, että kiinnostaisiko heitä sitten mahdollisesti edetä urallaan. Ei ole väliä, missä sä asustelet tällä hetkellä, että meillä varmasti löytyy myös sinun alueeltasi töitä.